Seuraava puhuja tulee meille tästä ehkäpä välähdyspisteestä, tai siellä hyvin paljon vaikuttajana. Torniohan on se paikka, missä on tapahtunut, ja Tornion rajat kiinni mielenosoitusten veteraani on tämä mies ja monta muutakin asiaa. Tuukka Kuru Kemistä, tervetuloa! Hyvä! No niin, kiitos. Semmoisen vinkin heti alkuun, päästätkö te kaikki pikkusen lähemmäksi? Mennään ihan suosiolla, ei tarvitse toista arastella, me ollaan kaikki samalla asialla. Voisi tässä pieni puhe teille, ja mä mielelläni se esitän. Kuten tapahtuman virallinen juontaja äsken totesi, olen tullut tuomaan terveiset Merilapista asti teille mielenosoitukseen osallistuville ihmisille. Olen osallistunut aktiivisesti Tornion rajat kiinni -yhteisön mielenilmauksiin, sillä kotimaamme tilanne, kuten hyvin tiedämme, on sangen kriittinen. Seurasin pakolaiskriisin alkamista aitiopaikoilta, sillä syyskuussa tapahtunut 11 000 ihmisen vyöry näkyi väistämättä Kemin ja Tornion katukuvassa. Tällä hetkellä lähestulkoon kaikki suurimmat asutuskeskukset ovat päässeet nauttimaan tästä samasta kehityksestä. Tarkoituksenani on puhua teille hieman suomalaisuudesta ja kansakuntamme tulevaisuudesta. Vuosikymmenten ajan suomalaiset pystyivät jäämään yleiseurooppalaisen monikulttuurikehityksen ulkopuolelle, sillä vuosittaiset maahanmuuttajamäärämme olivat vielä silloin sangen pieniä. Väestön homogeenisyys antoi myös omalta osaltaan mahdollisuuden vaaralliselle välinpitämättömyydelle. Omasta mielestään tiedostavien ihmisten kannanotot, joiden perusteella suomalaisilla ei ole omaa kulttuuria, kumpuaa juuri tästä välinpitämättömyydestä. Maassa, jonka väestö on vielä tällä hetkellä yksi Euroopan homogeenisimpia, on helppo muodostaa vastaavia kannanottoja. Kulttuuria ei luoda taiteilija-avustuksilla, taianomaisilla rituaaleilla tai eksoottisilla puhtaussäännöillä. Kulttuuri on sitä, miten me suomalaiset toimimme joka ikinen päivä. Kulttuuri on meidän tekojen, sanojen, tunteiden ja arvojen summa. Niin kauan, kun meillä on vaikeuksia määritellä sitä tarkasti, asiat ovat sangen hyvin. Tietoisuus omasta alkuperästä, omista arvoista, omista kansallissymboleista syntyy yleensä vasta silloin, kun joku ulkopuolinen taho uhkaa niiden olemassaoloa. Ja aivan liian usein tämä herääminen tapahtuu vasta silloin, kun tämä uhan torjuminen on jo liian myöhäistä. Arvoisa yleisö, me olemme se suomalainen kulttuuri. Kenraali Ehrnrooth totesi, että Suomi on hyvä maa, ja sitä puolustaa parhaiten suomalaiset itse. Tämä viisaus unohdetaan usein silloin, kun puhutaan Suomen ja EUn välisistä suhteista. Suomea on perinteisesti pidetty EU-mallioppilaana, pienenä maana, joka tekee kaikkensa päästäkseen kokoomusvaikuttajien sanoin päättäviin pöytiin. En sano, että nämä ihmiset toimisivat ainoastaan pahuuden motivoimina. He ovat todennäköisesti maailman kansalaisiksi itseään kutsuvia ihmisiä, jotka uskovat Suomen pärjäävän parhaiten osana monikansallista liittovaltiota. He eivät kuitenkaan ymmärrä sitä, että mikä tahansa asia voi olla vaarallinen, jos sitä käytetään väärin. Päättävillä pöydillä on melkoisen kallis hintalappu. EU:n myötä Suomi on muuttunut käytännössä jäsenmaiden keskiarvoa rikkaammaksi provinssiksi, jonka tehtävä on toimia pan-eurooppalaisten utopioiden rahoittajana. EU-jäsenyytensä aikana Suomi on ollut ainoastaan 3 vuotena tulonsiirtojen saajapuolella. Pelkästään vuonna 2014 Suomi maksoi pelkästään jäsenyydestään yli 800 miljoonaa euroa. Tämä ei ota huomioon niitä kustannuksia, mitä on syntynyt teollisuuden alasajosta, jossa EUn ympäristöpolitiikalla on erittäin suuri rooli. Pakolaiskriisin ja Pariisin iskujen takia Suomeen kohdistuu nyt entistä suuremmat vaatimukset unionin puolelta. Meidän tulisi osallistua mukisematta epäonnistuneen rajavalvonnan aiheuttamaan kansainvaellukseen, kuin myös monikansallisen sotilasoperaation terroristijärjestö ISIStä vastaan. Se ajatus, jonka mukaan Suomen päättäjien tulisi toimia vain oman kansallisen edun näkökulmasta, on heitetty aikoja sitten roskakoriin. Ne päättäjät, jotka ovat aktiivisin toimenpitein pyrkineet pakkointegroimaan Suomea Euroopan unioniin, eivät ole kuitenkaan pysähtyneet miettimään sitä, minkälaisen perinnön he ovat valmiita jättämään tuleville sukupolville. Tuhoamalla suomalaisen teollisuuden, korvaamalla väestön vierasmaalaisilla
ja ulkoistamalla poliittisen vallan Suomen ulkopuolelle, he mahdollisesti lopulta ymmärtävät, että sitä maata, jonka etua heidän tuli alun perin ajaa, ei ole enää olemassa. Tähän kehitykseen meillä suomalaisilla kansakuntana ei ole varaa. Me olemme asuneet tällä samalla alueella tuhansia vuosia, ja jos vain tahtoa löytyy, me elämme täällä vielä seuraavatkin vuosituhannet. Tätä maata on meiltä paha tulla väkisin pois ottamaan. On aika laittaa piikki kiinni. Kiitos. Näin